On ymmärrettävää, että nuoret ja muutkin ihmiset ovat hyvin huolissaan ilmastonmuutoksesta. Ja on sallittua järjestää asiantiimolta mielenosoituksia, kuten Elokapina on tehnyt, ja vaikkapa sulkea vilkasliikenteinen katu lyhyeksi ajaksi. Mutta siinä vaiheessa, kun mielenosoituksesta aiheutuu muille ihmisille kohtuutonta haittaa ja poliisin käskyä poistua ei noudateta, siinä vaiheessa toiminta muuttuu laittomaksi. On ollut aivan käsittämätöntä, miten vaikeaa sisäisestä turvallisuudesta ja poliisista vastaavalla ministerillä, eli Maria Ohisalolla, on ollut sanoa, että hän ei hyväksy laitonta toimintaa ja että hän tuomitsee laittomuudet. On nähty kaiken näköistä kiertelyä ja kaartelua. Milloin hän sanoi, että ei ole minun asiani johtaa poliisin toimintaa, ei ole minun asiani määritellä, mikä on laitonta. No eihän sitä kukaan ole esittänytkään. Ja sitten hän on sanonut, että laiton on laitonta. No totta kai se on, mutta myös mielenosoittajat, jotka hyväksyy tämän laittomuuden, tietää, että laiton on laitonta. Ja Ukkolan ohjelmassa Alfa TV:llä Ohisalo keksi sanoa, että ei ole yksittäisen poliitikon asia ottaa kantaa yksittäiseen mielenosoitukseen ja ettei voi ottaa kantaa. Mikä soppi toi on? Poliitikot on osallistunut itse mielenosoituksiin, ottanut jatkuvasti kantaa. Totta kai ne voi ottaa kantaa. No onneksi viime torstain kyselytunnilla Ohisalo sai vihdoin puristettua itsestään sen, että hän ei hyväksy laitonta toimintaa. Vähän samalla tavalla kuin kokoomuksen uhkaus välikysymyksestä poliisin rahoista sai aikaan sen, että vihdoin hallitus lupasi hoitaa poliisille ensi vuoden budjetista puuttuvat rahat. Muusikko Kisu pyysi julkisesti anteeksi sitä, että televisio-ohjelmassa hänen kampauksessaan oli tällaisia afrikkalaisperäisiä pieniä kiharoita. Mitä hän pyysi anteeksi? No kulttuurista omimista, joka on kuulema sitä, että valtakulttuuriin kuuluva usein valkoinen ihminen käyttää hyväkseen kaupallisesti tai kaunistuakseen tai muutoin jostakin vähemmistökulttuurista omaksuttua asiaa. Tämä kulttuurinen appropriaatio on kuulema väärin. Siis tämä on yksi typerimmistä tämän woke-porukan eli herännäisvasemmiston keksimistä ideoista. Ajatelkaa itse. Rap-musiikki, jatsmusiikki, kirjallisuus, taide, kampaukset, jooga, tatuoinnit, lävistykset, mantrat. Kaikkihan on jostakin muusta kulttuurista omaksuttuja. Ja mikä siinä on sitten niin väärin? En ymmärrä. Se on mukaan loukkaavaa. No ei ole. Loukkaavaa on tietysti se, jos niitä käyttää loukkaavassa tarkoituksessa pilkatakseen, halventaakseen, alentaakseen. Tämä on sellaista suvaitsemattomuutta. Mikäköhän siinä on, että tämmöiset liikkeet, vaikka Ranskan vallankumous tai 60-luvun vasemmisto tai nyt tämä woke-kulttuuri, niin päätyy sitten jotenkin niihin kaikkein suvaitsemattomimpiin käsityksiin. En ymmärrä. Tämä on jotain aivan kummallista. Se on huuhaata. Tämä on humpuukia. Moikka!